Tervetuloa Joensuun järvipelastajien uuden pelastusaluksen kastetilaisuuteen. Aluksen kastamisen tulee suorittaa Tarja Kruunberg, alushankkeen kummi, 2,5 vuoden takaa jo. Ole hyvä, Tarja. Annan tälle alukselle nimen Pyörre. Toivon kuitenkin, ettei sen elämä ole pyörteitä täynnä, mutta kuitenkin siten, että aina kun pelastustoimintaa tarvitaan, se nopeasti ja tehokkaasti on antamassa meille vesillä liikkujille tarvitsemamme avun. Aluksen siunaaminen. Joensuun evankelis-luterilaisen ja ortodoksisen seurakunnan edustajat, olkaa hyvä. Hyvät naiset ja herrat, hyvät Joensuun järvipelastajat, hyvät ystävät. Tämä kesäinen perjantai-ilta juhlallisuus on monelle meistä kauan odotettu juhlahetki. Olemme kastaneet tämän aluksen ja tänään siunaamme tämän uuden pelastusaluksen, joka on järjestykseen jo 3. pelastusalus teidän seuranne lähes 40-vuotisessa historiassa. Tämä uusi ja moderni, monin tavoin varustukseltaan ajanmukainen alus tulee palvelemaan teitä seuran jäseniä nyt seuraavat vuodet, ehkä vuosikymmenetkin. Vuosia kestänyt uutena työ ja asioiden valmistelu, monien tahojen toimesta suoritettu varainkeruu, sekä kaikki alukseen liittyvät varustelun hankkiminen ja asiantuntijatyö on tänään näkyvällä tavalla totta. Unelmat ja haaveet ovat täyttyneet, uuttera työ palkittu. On ilo saada olla mukana jakamassa kanssanne tätä juhlahetkeä. Pelastusseuran toiminta perustuu vapaaehtoiseen työhön. Seuran jäsenet ovat omaa aikaa säästämättä palvelemassa meitä toisia vesillä liikkujia. Toimintanne edustaa parhaimmillaan sitä henkeä,
jossa korostuu se alttius ja innokkuus tehdä jotain näkyvää toisten eteen, minkä Herra siunaa on aina oleva siunaus. Tähän luottaen siunaan tämän aluksen Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Olkoon tämä alus sellainen pelastusalus, jonka olemassaolo herättää luottamusta ja jonka ilmestyminen vaaratilanteessa ja hädän hetkellä palauttaa mielemme uskon ja rohkeuden. Pyhän Hengen armo, voima ja siunaus pyhittää tämä pelastusaluksen Isän, Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Pelasta Herra sinun kansasi ja siunaa sinun perintösi. Pojalle risteläisen sinun valtakuntasi. Nyt pyytäisin paikalle aluksen valmistajaa Juha Snell Oy:n Juha Snelliä, joka tulee luovuttamaan aluksen avaimen Suomen meripelastusseuran valtuutetulle Seppo Vainikalle. Juha, tervetuloa. Kiittää Suomen meripelastusseuraa ja Joensuun järvipelastajia tämän veneen rakennuksen aikana jatkuneesta erittäin hyvästä yhteistyöstä. Kiitoksia ja luovutan veneen. Kiitoksia. Suomen meripelastusseuran hallitus on antanut minulle mieluisan tehtävän samalla lähettämään tehtäväänsä uuden aluksen. PV Pyörre on nyt saanut nimensä ja luovutettu seuran omistukseen. Vuoksen vesistöalueen järvipelastustoiminta on perinteisesti potenut pulaa ajanmukaisesta olosuhteisiin ja toiminta-alueelle soveltuvasta aluskalustosta. Alukset ovat monissa tapauksissa olleet merialueilta tänne siirrettyjä, tekniikaltaan vanhentuneita, hitaita, yli-ikäisiä ja rikkoutumiselle alttiita. Vasta aivan viime aikoina, kun rannikon aluskalusto pääosin on saatu uudistetuksi, seura on pystynyt siirtämään alushankintojensa painopisteen sisävesille ja uushankintoja on voitu tänne suunnata. Luovutan PV Pyörren Joensuun järvipelastajien toiminnassa käytettäväksi siinä uskossa, että se osoittautuu siihen asetettujen toiveiden arvoiseksi. Kiitos. Ja Joensuun järvipelastajien puheenjohtaja ominaisuudessa otan aluksen vastaan ja annan käskyn aluksen miehityksen vastaavalle päällikölle Pentti Kuokkaselle. Pentti, miehitä alus. Hälytysvuorossa oleva miehistö, miehittäkää alusta.
yleisölle tutustumista varten ja myös tämä Kuopion Herman Saastamoinen tässä vieressä. Ja mikäli intoa riittää vielä, Pursiseuran huvilalla on kahvitilaisuus ja siellä pidetään juhlapuheita, otetaan lahjoituksia vastaan. Eli kiitos kaikille läsnä ollessa ja ilta jatkuu, mikäli alus tulee takaisin. Kiitos. Thank you.